Nick, bye bye. Bye, Nick. Ciao. Have fun. Yeah. Oh, beautiful. Malda Vlogs, part 10. Yes, 10. Very well remembered. Siinä on vihreä mies. It's a green man there. No hyvä, että filmat ja sitä varmaan täytyy se hisse kutsua. Thank you, thank you. Musta kuvattua, missä asutaan. Varmasti näkyy. Mansion. No Osku, miltä maistuu? Red Bull. Boost. Boost Bull. It's very good. No. 49 pence only. Yep. Halpaa ja hyvää. Säästää vuositasolla laskimelta, säästää 700 euroa. Niin, 700 euroa, kun vaihtaa pudrillit Boost. Kyllä. Töistä tarvitsee vähintään 3 Red Bullia päivässä, euro 50. Boostit maksaa 50 senttiä, eli sinä 3 kertaa halvemmaksi tulee jouda Boosti. 3 Boostia yhden Red Bullin hinnalla. Nimenomaan, tämä on meidän slogan. Uskotaan täällä. Jeep! Tässä on bussipysäkki. Saab! Jeep! Jeep, saab, jeep. Jeep! Saab! Siellä on bussipysäkki. Check it out now! The bus is coming, check it out now! Joutossa on pitunnelma. Oh my god, look how beautiful is that. There's a boat, there's an ocean and You can see our boat, right? There. Oh yeah, the big one. Linja-autossa on pitunnelma. Hei, Oskari! Mitä oot Maltalta mieleen? Me tultiin tänne Maltalle eilen, ollaan täällä viikko. Ollaan viikko täällä bilettämässä. Pitää löytää Suomi-baari ja paikallinen joku Suomi-kauppa ja karaoke olisi kiva. Karaoke, sinä sen sanoit. Jep. Tultiin tänne Vallettaan, tämä on Maltan pääkaupunki. Täällä näette tämän Maltan presidentin täällä takana. Tai siis sen suihkulähen, joo. Siellä on muitakin turisteja, niin kuin näette. Ja sitten otetaan kuvia. Nyt tää toimii tässä. Joo, terve, taas ollaan täällä Maltalla. Toista päivää, huikea fiilis. Aurinko paistaa, ei huolen häivää, onko Oskarilla hiton hyvää päivää? Peitään vaan jonnekin rantaan. Juodaan vaan vitusti kaljaa. Takaan tätä koffia. En tiedä Mä en kyllä pysty juovelta. Minä en oikein mitään muuta itsekään joku vaan koffia. Tai santtua myös menee, mutta tää on jo ikävä Suomessa. Fucking tourists. Kaljaa. Excuse me, does anyone know do yourself off? Ja sitten mennään takaa penkille. Kiusaajien paikka. Tässä on hyvä näköyhteys eteenpäin. Feelies. Ai onko hyvä feelies? Onko mulla hyvä feelies? Mulla tänään on hyvä feelies. Se on tiistai-vapaa päivä. Meillä on hyvä feelies tänään. Onko bussissa tunnelma, kyllä tällä bussissa on tunnelma. Älytön meininki bussissa. Ihan huikee meininki bussissa. Mulla on tässä bussikuitti, älytön meininki. Give me the camera. Hello guys, it's me, your Hi guys. Boy, MC Cody Boy. We are here at Malta and it's beautiful here. It's a beautiful day, we have a good meininki. We're having very good meininki. Meininki is good. Meininki means... what does it mean? Meininki. What does it mean? Meininki. It means like that. Good feel. I'm a good feel. Yeah. It's like a feel. Yeah, I'm a feel. You have a good feeling. Good feeling. How do you like your new home?
uusi kotisi hieno, kiva ja nautitko tästä? Yeah, I mean, I love it. It's not too bad. Katsotaan, vilkuttaako se meille. Hei. Vitu hienoja rokirjoja. Let me get a shot for you. Boom. Well, that's beautiful. This is Malta. Welcome to Malta. Antti. Oletko sinä yksinään? Joo, sitten ollaankin täällä kävelemässä. Sieltä tulee auto vastaan. Joo, jäätiin vähän väärällä pysäkillä poissa. Vähän ollaan väärässä kaupungissa. Ollaan väärässä kaupungissa nimenomaan. Ollaan täällä Mangabassa. Meidän pitää mennä kirkoppiin. Ja sitten bussi ajoi silleen liian nopee. Eikä sanonut, että meidän pitää jäädä pois. Meillä oli niin hauskaa siellä. Linja-autossa oli niin paljon tunnelmaa ja meininkiä. Niin mahtavaa meininkiä. Oli ihan... Kaksi kissa. Kato, kun heti häntä pystyy. Ai vitsi, täällä on nättiä. Oh, perkele. Mennään tästä yhtään oikein ohjetta. No tuo sokee tokissa. Ja sinne mennään auton alle. Under the car. The cat's favorite place, under the car. No, täällä näette koirien postilaatikon. Mitäs meillä koirien postilaatikossa tänään? Pelkkää paskua. Tuolla näkyy kirkko. Totta. Jos mä kastaan täällä auto, niin se on tämmönen. Tämähän on mun kosla, jos niin kuin ihan siitä lähetään. Niin... Löytyy 16 tuumasta hienoa vannetta. Hei, jos me käveltäisiin kirkoppiin. Kato poika siellä. Kato. Oi! Ne on kyllä tosi arkoja täällä. Ne on hirveä arkoja. Miu! Oi, noin auto. Ne on kyllä niiden lempparipaikat. Niin on. Siellä on kasvimaata. Kasvimaata ja poika siellä kyntee. No, nyt se kattoo. Jeesus! Nazarenus! Drive slow. Do not squash me, please. Ei hitsit, kun tuonne pääsis. Olisi tosi kiva käydä tuolla, mutta tähän on laitettu iso aita ja se on lukossa. Munalukolla laitettu. Tuonne kun pääsis tuonne toiselle puolelle. Mitenhän tuonne pääsis? Siellä olisi omenapuita ja kaikenlaista. Kirsikkapuita. Minä keksin. Ei. Ei mahu. No. Se jää nyt käymättä tuolla. Ja sitten onkin tuota... Two-way traffic. Ihan muutama kysymys olisi tässä, niin ehditkö vastata muutama kysymys? Ensimmäinen kysymys kuuluu ihan näin, että mikäs teidän osoite? Joo, mitä? Me ollaan jonkun jalkapallokentän vielä. Ollaan puolivälissä. Mitä puolivälissä? Me ollaan tämmösen jalkapallokentän vieressä. Mangban ja Kirkopin puolivälissä. Jalkapallokentän vieressä. Joo, meidän tässä just kattelee treenejä. Vittu on kyllä kämäisiä pelaajia. Pitäisikö oikeesti lähteä pelaamaan tässä? Pesisin kaikki. Ihan kymmenen mallia. Teette. Oh! Just enjoying life, you know. It's good here. Huh? What's up, boys? That's
on kova musiikki, eikö se ootkin? Aurinko mikä paistaa. Joo, nyt ollaan taas täällä Kirkopis, joo. Akkua on, löytyy kamerasta taas, saa tietysti ladattua kameraa. Ja... Oskari... Kalja. Oskari joi kaljaa. Joo, ja tota, meillä on täällä hyvä meininki tänään täällä. Me ollaan siivottu tässä, niin kuin näette, niin... Siitä noin hyvin lähtee roskat lattiasta, kun osaa siivota, joo. Täällä on Vino Rosso lasissa oikein maistuva 2 euron viini Scotts-nimisestä supermarketista. Ja Oskari täällä... Jätkä joutumasta omaa kupista. Tiedättekö, tätä kun vetää liikaa, niin... Tätä tässä kun vetää liikaa, niin silmät menee semmoseksi... Mä näen tämmöseksi... Ja se johtuu ihan siitä, koska Kiinassa kaikilla ihmisillä on silmät silleen, ja ne syö paljon riisiä, niin silleen tapahtuu sitten. Mm. Vai mitä olet Oskari mieltä? Onko se näin? Historian tarina kertoo, että aikoinaan joku kiinalainen oli järkyttynyt niin paljon siitä, että riisiä tarjottiin joka päivä. Yksi kaunis aamu. Äiti toi aamupalaksi riisiä, niin hän totesi, että voi ei, taas riisi. Siitä tämä lähti. Herra, tältä siis. Luka tuo ostokset himaan. Hei, tää on hyvä. Ei nä... Yeah! Vitsi. Malta vlog is fucking back. Yeah, the battery died for a sec. But now, Malta vlog is back. Oh shit. My dad for the Finnish people. Nick, can you dance the Fortnite dance? The Fortnite? Yeah, dance, you know. Kippi suomalaisuudelle. Cheers. Koska... Hei Nick, kippistähän suomalaisuus. Kyllä, oi oi. Meillä on hyvä fiilis. Luka, mikä fiilis? Luka. Hyvä. Mie siu fiilis vai hokas? Hyvä fiilis, onko? On hyvä fiilis. Lukalla hyvä fiilis. Meikäläisellä hyvä fiilis. Onko Nikillä hyvä fiilis? Onko Nikillä hyvä fiilis? Onko Nikillä hyvä fiilis? Are you having a good feelings? Spoo tottanolla voi vittu. On hyvä fiilis. Nikillä on hyvä fiilis. Ei, ei. Onko meillä hyvä fiilis? Meillä on hyvä fiilis. Meillä on hyvä fiilis. Studiossa hullu meni. Jurja meni. Mulla on täällä näin. Joo. Mitä kävi? Joo, tosissaan alkoi vähän väsyttää, niin sen takia, että tuo video loppui vähän lyhyen. Ja tuota, niin. Hei, huhu kerto, että Oskar ja kaveri Ilari täällä uniformun päällä olisi etsimässä tätä uusia työkavereita tänne. Mietin tätä ne uusia tyyppejä, kyllä, totta. Että ei muuta kuin laittakaa viestiä ja mulle, niin tota, tänne vaan. Kerrotaan. Uniformu päälle ja... Uusia tuttuja, olis kyllä hilainen. Ollaan täällä Maltalla! Täällä on korkeus 12 metriä!